Hallitus ja presidentti ovat hyväksyneet lähivuosien ulko- ja turvallisuuspolitiikan linjaukset. Turvallisuustilanteen Suomen lähialueilla nähdään heikentyneen ja Suomi hakeutuu yhä tiiviimpään yhteistyöhön, etenkin Ruotsin kanssa. Myös mahdollisuus sotilasliitto Naton jäsenyyteen pidetään avoinna. Lähivuosien turpolinjaukset hyväksyttiin aamupäivällä tasavallan presidentin ja hallituksen ulko- ja turvallisuuspoliittisen valiokunnan yhteiskokouksessa. Medialle ja kansalle linjaukset pääsi esittelemään ulkoministeri Soini. Selonteko lähtee siitä, että turvallisuustilanne Suomen lähialueilla on heikentynyt. No kyllä keskeinen muutos on se, että Venäjä otti laittomasti haltuun Krimin ja on mukana tässä Itä-Ukrainan konfliktissa. Se on se peruslähtökohta, joka on muuttanut koko meidän alueen Euroopan ja myös Itämeren alueen turvallisuustilanteen ja lisännyt jännitystä. Ja tämä on se aivan keskeinen tosiasia, mikä tämän kaiken taustalla on. Suomi ajaa jatkossa entistä tiiviimmin Ruotsin kylkeen ilman ennalta asetettuja rajoitteita. Myös Yhdysvaltain kanssa yhteistyö tiivistyy ja Venäjän kanssa pyritään vuoropuheluun. Euroopan unionin turvallisuusyhteistyötä kehitetään ja sotilasliitto Naton jäsenyydelle pidetään ovet auki. Mikäli me itse ja vain me katsomme, että tämä tilanne vaatii tällaista ratkaisua, niin se mahdollisuus meillä on oltava. Mutta tällä hetkellä Suomi on sotilasliittoon kuulumaton maa ja tämä asia on selvä. Mikä sellainen tilanne voisi olla? Nyt on parempi, että ei lähdetä spekuloimaan, että mikä sellainen tilanne on. Että usein sanotaan, että joskus tilanne ei anna aihetta ja sitten jos tilanne antaa aihetta, niin ei enää ehdi. Että se on parempi, että pidetään niin kuin pää kylmänä ja sydän lämpimänä. Tasavallan presidentti ei tänään selontekoa kommentoinut. Kommenttien aika lienee viikonvaihteen Kultaranta-keskusteluissa. Dagens Nyheterin haastattelussa presidentti toteaa, että NATO-jäsenyyttä voidaan hakea, jos tilanne nopeasti vaikeutuu. Soini asettelee sanansa tarkoin. Tasavallan presidentti on instituutio, joka antaa omat lausuntonsa ja ulkoministeri on viisasta lukea ne lausunnot ja miettiä niitä sydämessään. Eduskunnan käsittelyyn ulko- ja turvallisuuspoliittinen selonteko tulee ensi tiistaina. Oppositio kiitteli monelta osin ulko- ja turvallisuuspoliittisen selonteon linjauksia. Useissa puolueissa ihmeteltiin, miksi selonteko annettiin jo ennen Ison-Britannian Brexit-äänestystä. Kritiikkiä herätti myös ympäristökriisien jääminen taka-alalle ja selonteon uhkaava sävy. Oppositiossa oltiin monilta osin tyytyväisiä ulko- ja turvallisuuspoliittisen selonteon linjauksiin. Kiitosta herui varsinkin RKP:ltä. Sen verran, mitä nyt olen ehtinyt tähän perehtyä, niin näyttää hyvältä ja näyttää siltä, että me voimme kyllä RKP:ssä olla tyytyväisiä. Kriittisemmissä puolueissa ihmeteltiin laajalti, miksi selonteko annettiin jo nyt ennen Ison-Britannian Brexit-äänestystä. Meidän mielestä olisi ollut syytä lykätä tämän selontekon antamista, kunnes tiedetään, miten tässä Iso-Britannian Brexit-äänestyksessä esimerkiksi tulee käymään. Kristillisdemokraatit pitivät selontekoa yllätyksettömänä. SDP:tä huolestutti eniten selonteon sävy. Se, mistä olen vähän huolissaan, on tämän selonteon sävy, ikään kuin tämän uhkan nostaminen jollakin tavalla, siis tämän tilannekuvan osalta tämä uhka jostakin sotilaista hyökkäyksestä, sen nouseminen niin vahvasti keskusteluun, että kyllä nyt tässä sanoisin, että tavalliset suomalaiset voi olla ihan rauhassa, että meidän oma sotilainen puolustusvoima on kunnossa, meillä on hyvät yhteistyösuhteet eri puolille, erityisesti Ruotsin kanssa, ja niitä kehitetään. Vihreissä nähtiin ympäristökriisien jääneen taka-alalle. Kansainväliset ympäristökriisit, arktisen herkän luonnon vaaliminen ja sitten niin kuin energiapolitiikan merkitys myös turvallisuuspolitiikassa, niin ne on jäänyt tässä taka-alalle. Asiantuntijoiden mukaan ulko- ja turvallisuuspoliittisessa selonteossa ei nähdä Venäjää Suomen uhkana. Ei siellä kyllä uhka käsitettä. Siellä on ilmaista niin kuin huoli siitä turvallisuustilanteen muutoksesta ja selkeästi tuodaan esiin se, että miten Suomi näkee sen kausaalisuhteen, miten tämä tilanne on tällaiseksi tullut, jossa sitten kohtana on se, että Euroopan pelisäännöt on rikottu, Venäjä niitä rikkonut Krimillä ja itäisessä Ukrainassa ja tästä on ollut sitten vaikutuksia laajemminkin tästä Venäjän politiikasta. Kyllähän siinä verrattuna aikaisempiin on selvästi Venäjä nostettu ikään kuin, jos ei nyt ihan syylliseksi, niin kuitenkin merkittäväksi aiheuttajaksi tälle
kireydelle, mitä on myös Itämeren piiriin ja Suomen lähialueelle tullut. Mutta ei siinä nyt mitään kauhukuvaa sentään määritetä Venäjästä ja korosteta erityistä uhkaa, vaan kyllä siinä on ihan selvästi järkevässä suhteessa mahdollisuudet yhteistyöhön Venäjän kanssa. Entä politiikan erikoistoimittajamme Riikka Uosukainen, mitä mieltä sinä olet uhkakuvista? No, niitä uhkakuviahan on itse asiassa tässä monta ja se on aika semmoista suorasanaista puhetta, niin kuin oli tuo NATO-selvityskin aikaisemmin siitä, että miten esimerkiksi nähdään Venäjän toiminta, joka on lisännyt jännitystä tässä lähialueella. Sitten otetaan esille esimerkiksi tämä pakolaiskriisi ja myöskin terrorismi Euroopassa, jotka ovat ihan todellisia kuvia tällä hetkellä, jotka sitten vaikuttavat siihen, miten Suomi arvioi omaa ulko- ja turvallisuuspolitiikkaansa. Oliko tässä selonteossa mitään yllättävää? No ei siinä sanamuodoissa ollut mitään yllättävää. Se noudattelee tuota hallitusohjelmaa. Monet kirjaukset olivat hyvin samanlaisia kuin sielläkin. Mutta tietysti yllättävänä voi ehkä tätä suorasukaisuutta pitää. Ja myöskin ehkä sitä, että kun tämä meidän toimintaympäristö, niin kuin sanotaan, muuttuu ja oletetaan, että se muuttuu tästä edelleenkin, niin Suomi tässä selvästi tekee niin kuin varauksen sille, että voidaan vakaasta ulkopolitiikasta huolimatta päivittää tätä ulkopoliittista linjaa. Ja se on ehkä uutta, kun se sanotaan tässä niin suoraan. No oliko opposition kritiikissä, oliko se aiheellista? Niin siis ajatus siitä, että olisi pitänyt heittää tuonne Brexitin yli, eli nähtäisi mitä Britannia tekee. No kyllä se varmasti sillä tavalla voi olla aiheellista, että asiantuntijathan on arvioinut, että sillä ei ole vain talouspoliittista merkitystä, sillä on myös tällaista turvallisuuspoliittista merkitystä, mitä Britannia tekee Euroopan kannalta. Mutta toisaalta ajatus siitä, että Suomi odottaisi oman ulko- ja turvallisuuspoliittisen linjauksensa kanssa jonkun muun maan ratkaisuja, niin se tuntuu kyllä kummalliselta. No vielä lyhyesti, onko NATO jo ovella? No tuossahan ei oteta suoraan NATO-kantaa edelleenkään, että pidetään niin kuin auki, mutta kyllähän yhä selkeämmin Suomi sanoo siitä huolimatta, että odotetaan, että Venäjä reagoi siihen voimakkaasti, niin sanoo, että tämä pidetään mahdollisena. Ja presidenttihän antoi Dagens Nyheterille haastattelu, joka julkaistiin tänään, ei varmaankaan sattumalta tänään, ja siinä hän sanoi, että jos turvallisuuspoliittinen tilanne vaikeutuu, niin Suomi voi hakea NATO-jäsenyyttä. Kultaranta-keskusteluissa ehkä kuullaan, että mikä tämä vaikeutunut tilanne olisi. Kiitos Riikka. Kiitos.